Kokonahkaiset jahtijat Saprin kengät ovat vaativan ja paljon kävelevän Samoilijan valinta todella kovaan käyttöön. Mukavat ja kestävät kengät ovat täynnä erinomaisia yksityiskohtia, kuten madallettu varsi, pohjoismaiseen jalkaan mitoitettu lesti sekä aidolla vibramilla varustettu kiertojäykkä ja rullaava pohjarakenne. Jahtia Saprin-kenkien suojaava kärkivahvike ja iskua vaimentava antibakteerikäsitelty energiapohjallinen sekä minimoitu saumojen määrä tekevät huippujalkineista mukavat ja kestävät. Jahtia Saprin-kenkien kolminkertaisen uloshengittävän vedenpitävyysteknologian ansiosta kosteus ohjataan ulos ja jalat pysyvät kuivina. Kengän pinta on käsitelty vedenpitäväksi ja likaa hylkiväksi. Saumat on teipattu RTX 2 kalvoteipillä. Pintanahan alle on kiinnitetty kerros vedenpitävää kangasta, joka hengittää ja suojaa kalvopinnoitusta. Kengän kolmas vedenpitävä kerros, eli RTX 2 kalvopinnoitus, löytyy sisältä. Kalvo on lämpölämmöneutu Thinsulate Vanuun. Tilaa omat huippuluokan jahtijat Saprin kenkäsi jo tänään.